minun uudet lenkkikengät. Ja suositus suoraan näille kengille Google Gemini sovellukselta. Ja nämä on niin minun jalan mittojen mukaan ostettu. Mä olen ostanut aikaisemmin ihan paikalliskaupasta ja myyjän suosituksesta. Ja yleensä aina menee pieleen. Niin tää on nyt ensimmäinen kerta, että nämä kengät on niinkö hankittu tekoälyn ohjaamana. Ja näissä pitäisi olla, mulla on erittäin leviä lesti, jalkaan tämmönen räpylä. Niin nämä pitäisi olla erittäin leveälle. Eli tuolla on wide, x wide, x large. Eli leveälle jalkapöydälle. Ja jännässä vähän nyt, että minkälaiset on. Ja kengäthän on ihan siistit. Normaalisti mä oon aina ostanut. No niin, nyt on kenkä jalassa. En ole vielä laittanut kirjalle. Mutta voin heti kertoa, että tuntuu erittäin miellyttävän leviältä tämä kenkä ja kivan tuntuiselta jalassa. Pitää pikkusen tallustella näillä. Vetää se vähän kiinni ja tallustella. No niin, kengät olisi kiristettynä. Ja näissä oli se droppi. Kerroin Google Geminille, että tykkään käyttää palisakakenkiä. Niin edellisissä New Balancessa droppi oli sentti. Näissä on 6 milliä. Ja tää tuntuu jopa sitä myöten aivan eriltä. Että en tiedä. Näin kyllä tuntuu tosi kivalta. Eikä lopu tilaa täällä kengän sisällä. Aika hyvä. Ainakin näin. En taida palauttaa. Vähän tuntuu siltä. Kiitos Google ja kiitos Intersportti verkkokauppa.